Käyn tässä ensin nyt läpi, mikälainen se hepatiittipierokotusohjelma tällä hetkellä on. Se on varmaan kaikille kyllä ihan tuttu, mutta ehkä tässä nyt tulee jotakin uutta. Ja sitten hiukan tästä, minkälaisia uudistuksia on ajateltu ja mikä niiden aikataulu voisi olla tai näin. Siis tällä hetkellähän on nämä kolme ryhmää, ruiskuhuumeiden käyttäjät sekä heidän läheisensä ja säännöllistä hoitoa saavat verenvuotitautia sairastavat, jotka voivat saada A-hepatiittisuojan myös, eli voivat saada A-hepatiitti- ja B-hepatiittiyhdistelmärokotteen. Eli jos A-hepatiittisuoja puuttuu, niin kannattaa ottaa yhdistelmärokote. Jos hepatiitti A-suoja jo on, niin sitten tietenkin pelkkä hepatiitti B-rokote. Mutta näiden kolmen ryhmän lisäksi meillä on sitten akuuttia hepatiitti B-infektiota sairastavien seksikumppanit ja samassa taloudessa asuvat, eli tavallaan se lähipiiri. Eli akuuttia tautia, mutta myös sitten kroonista, eli virusta kantavan, vastasyntyneet lapset, seksikumppanit ja samassa taloudessa asuvat henkilöt. Ja näitä vanhoja riskiryhmiä tai kohderyhmiä, rokotusten kohderyhmiä on myös seksityöntekijät ja henkilöt, joilla on pistotapaturman tai muun verialtistumisen vuoksi riski saada hepatiitti B-tartunta. Mutta tämä riski ei ole tapahtunut työtehtävissä, eli jotakin ihan vaikka harrastuksen yhteydessä tai näin, ja se tapaturma on jo sattunut. Mutta sitten tämä uusin ryhmähän näissä on tämä työharjoittelussa tartuntavaaraan joutuvat opiskelijat. Mä palaan siihen kohta lisää. Tässä on nyt, kuinka paljon kansallisessa rokotusohjelmassa on toimitettu hepatiitti B-suojan tuottavia rokoteannoksia. Ja tämä on vuodesta 1993 vuoteen 2014. Ja siinä on kahta väriä tässä alhaalla, nämä vain tarkoittaa eri rokotevalmistetta. Ja sitten tuo vaalean sininen tuolla on lasten yhdistelmärokote ja aikuisten yhdistelmärokotetta on tämä lila tässä. Eli jos ajattelee, että huumeen käyttäjät ja heidän lähipiirinsä on saaneet tätä rokotetta, niin se osuus on pysynyt aika lailla samana. Tästä puuttuu tuo 2015, mutta se tulee tässä seuraavassa. Eli tämä oli se osuus, mitä on kansallisessa rokotusohjelmassa jaettu. Mutta sen lisäksi rokotetta käytetään Suomessa myös hyvin paljon. Ja nyt tämä koko äskeinen kuva niin sisältyy tähän pikkuseen lilaan osaan täällä päässä. Eli sitä on hyvin vähän verrattuna tähän muuhun, joka on ostettua hepatiitti B-suojaa sisältävää rokotetta, josta tämä osaus on yhdistelmärokotetta ja tämä on pelkkää hepatiitti B-rokotetta. Mutta sen tässä näkee, että viime vuonna, kun aloitettiin työharjoittelua varten tarkoitettuja hepatiitti B-rokotuksia, niin tämä määrä, kansallisen rokotusohjelman määrä, rokotemäärä hyppäsi aika tavalla. Sitten kertaus. Mehän käytetään kolmen rokotuskerran ohjelmaa. Se on se tavanomainen ennaltaehkäisyohjelma. Ja myös tätä käytetään jälkikäteen, jos on tämmöinen tavanomainen pistotapaturma. Ja jos altistus on jo tapahtunut, eli on pistotapaturma ja siihen liittyy vahva tieto siitä, että siinä voisi virusta olla siinä veressä, jota nyt on joutunut jollekin toiselle, niin silloin annetaan tietenkin vielä tämä immunoglobuliinia mahdollisimman pian. Ja neljä rokotuskertaa käytetään silloin, kun suoja tarvitaan hyvin nopeasti, koska siinä annetaan nämä hyvin tiheästi nämä ensimmäiset annokset. Ja tätähän käytetään, jos on hyvin suuri määrä positiivista verta tai vastasyntyneelle, jossa se altistus on myös jo tapahtunut ja on voinut olla melkoinen. Mutta tässä tarvitaan tosiaan neljäs annos, jotta saadaan pitkäaikainen suoja. No sitten on poikkeustilanteessa, itse olen laittanut tuohon tämän mikään, nyt tämmöinen poikkeustilaisuus voisi olla, mutta tietysti voidaan ottaa myös tämmöinen hyvin, hyvin nopea rokotusohjelma, jossa annetaan päivinä rokotukset 07 ja 21. Esimerkiksi jos on enemmänkin tästä rokotusten toteuttamisen ongelmasta kyse, ei niinkään, että olisi tartunta juuri nyt. Ja tässäkin täytyy antaa se neljäs annos. Eli lisäksi nuorisolle, eli 11-15-vuotiailla on olemassa kahden annoksen ohjelma. Mutta siinä tässä välissä, näiden kahden annoksen välissä ei saisi olla kovaa tartuntariskiä. Että se varma suoja muodostuu vasta näiden molempien annosten jälkeen. No sitten yleinen kysymys, mitataanko nyt sitten niitä vasta-aineita rokotusten jälkeen vai ei? Rokotetutkimuksissa, joissa on lähinnä nuoria ja siis nuoria aikuisia, niin nämä
hepatiitti B-rokotteet tuottaa vastaan, suojaavan vastainetason yli 95% rokotetuista, eli ne vastaa ihan muita rokotteita käytännössä. Mutta rokotussarjalla aikaansaatu suoja on silti tärkeää tarkistaa silloin, jos altistuminen on jatkuvaa ja merkittävää. Esimerkiksi jos on tämmöisen hepatiitti B-positiivisen vastasyntynyt lapsi tai seksikumppani esimerkiksi. Silloin se altistus voi olla, no tässä ensimmäisessä tämän vastasyntyneellä lapsella se altistus on ollut aika iso. Ja sitten myös se on hyvin tärkeää testata, koska jos hän saa sitten taudin rokottamisesta huolimatta, niin hän todennäköisesti saa tämmöisen kroonisen, pitkäaikaisen ja vaikeamman taudin muodon. Ja joskus työterveyshuollossa myös on tärkeää testata, että tämä rokotus on onnistunut. Esimerkiksi jos altistuminen on merkittävä jatkuma, esimerkiksi mä voisin ajatella, että vankien terveydenhoitaja, jos pääasia asiakkaista on, voi olla hepatiitti B, tai suuri osa asiakkaista voi olla hepatiitti B-positiivisia. Lääkäri voi harkita testausta muutoinkin, jos epäillään, että suojan muodostuminen on vajaavaista ja tiedetään, että henkilö tulee jatkuvasti altistumaan. Tiedetään, että tämmöistä vajaavaisempaa tämä suojan muodostuminen voi olla, no etenkin jos ihmisellä on jonkinlainen immunosuppressio joko taudin tai hoidon vuoksi, niin se on merkitsevää kyllä, että silloin tämä rokote ei tuota niin hyviä vastainetasoja. No, mutta lisäksi korkea ikä, miessukupuoli, lihavuus, tupakointi, annetaan vahingossa ihonalaiseen rasvaan eikä lihakseen. Ja eräitä kroonisia sairauksia, kuten esimerkiksi keliakia, on myös sellaisia, että on todettu, että heillä näitä vastaineita syntyy tai vastetta rokotteelle syntyy huonommin. Ja myös perimällä on merkitystä. Eli lyhyesti sanottuna on niin, että jos altistus on jatkuvaa, ollaan sellaisessa työpaikassa, jossa altistus on merkittävää ja jatkuvaa, niin testaus on varmasti paikallaan, koska silloin kun on testattu kerran, että se rokote on tehonnut, niin silloin voidaan ajatella, että suoja on kestää loppujen. Mutta sitten on paljon tilanteita, joissa ei kannata lähteä tarkistamaan, koska jos rokotettava on nuori ja altistus on satunnaista, niin esimerkiksi Suomessa virusta on niin vähän liikenteessä, että ei voi suositella, että kaikkien rokotuksen onnistuminen testattaisi. No miten se sitten testataan, se rokotuksen onnistuminen tai ne vasta-aineet, niin noin 6-8 viikkoa tosiaan siitä viimeisestä annoksesta, ja suoja on riittävä, jos siellä on 10 kansainvälistä yksikköä litrassa tai laboratorioarvossa näkyy olevan tämä alla oleva, mutta joka tapauksessa ihan vastaava. Jos ei ole syntynyt riittävää suojaa, voi altistusta ja altistus on jatkuvaa ja toistuvaa, niin voi antaa lisärokotukset esimerkiksi kuukausina 0,2 ja 4 ja määrittää sitten vastainetason uudelleen. Jos riittävää suojaa edelleen kadossa syntynyt, tartunnan riskiä pitäisi pyrkiä pienentämään muilla keinoilla. Et monesti esimerkiksi siirtäminen toiseen työtehtäviinkin voi tulla kyseeseen tai näin. No yleisesti tässä voidaan sanoa, että hepatiitti B ohjelmalla ja rokotuksilla yleensäkin pyritään estämään tartuntoja, mutta etenkin tätä kroonista taudin muotoa ja näin ollen myös maksakirroosia ja maksasyöpää. Ja lähipiirin rokotuksilla parannetaan myös sitten tätä arkea ja lievennetään sitä tarttumisen pelkoa kotona. Esimerkiksi jos jollain perheessä on hepatiitti B, niin se voi aiheuttaa aika paljon stressiä. Ja estetään myös tarttumista väestössä edelleen ja edelleen sekä tähän tarttuvaan tautiin liittyvää stigmaa. Että esimerkiksi nämä pienten lasten rokotukset on erittäin tärkeitä. No sitten tämä uusi ryhmä työharjoittelussa tartuntavaaraan joutuvat. Mehän ollaan lueteltu nyt näitä erilaisia ryhmiä siellä. Terveydenhoitaja, sairaanhoitaja, kätilö, laboratorio, tämä röntgenhoitaja lisättiin, tämä ei ollut ihan aluksi täällä. Ja sitten lähihoitajaopiskelijat, joista nyt voi tietysti olla montaa mieltä, että onko siellä oikeata riskiä, ja ensihoidon opiskelijat. Sitten hammaslääketieteen opiskelijat on saaneet jo aikaisemminkin, mutta nyt tämä maksaja vähän muuttui, että se siirtyi sieltä yliopistolta nyt tähän kansalliseen rokotusohjelmaan. Hammashoitaja ja suuhygienistiopiskelijat, välinehuollon opiskelijat ja sitten myös nämä poliisi ja vanginvartija, nämä on olleet rokotettavia jo aikaisemminkin, mutta nyt se maksaja tavallaan niin kuin vaihtui. Lisäksi meillä lukee sitten siellä, että harkinnan mukaan muitakin opiskelijoita, mutta aika vaikea on nyt keksiä enää paljon muitakin. Tämä rokotusohjelman tavoitteenahan on täyttää tavallaan tämmöinen kansainvälinen
sopimus, mutta myös estää työharjoittelussa tapahtuvia hepatiitti B-tartuntoja. Että tällä rokotusohjelmalla ei ole tarkoitus estää ihmisen loppuelämän tartuntoja niin, että jos nyt opiskeleekin jotain muuta, mutta ehkä vaihtaa johonkin toiseen tai tulee elämässään tekemään jotakin toista, niin semmoiseen tämä rokotusohjelma ei ole tarkoitettu. Että aika paljon kysytään, että no entäs, jos sun kuitenkin annettaisiin vielä jollekin muillekin, että kun he jatkossa sitten ehkä tarvitsee sitä. Mutta tämä rokotusohjelma on tosiaan, tälle on saatu rahoitus nimenomaan tämän työharjoittelussa tartuntavaaraa estämiseksi. Ensimmäisenä vuonna rokotetta meni varmasti senkin takia paljon, että rokotteeseen olivat oikeutettuja sekä ne, jotka olivat jo opiskelemassa, että ne, jotka olivat uusia. Mutta jos nyt vielä haluaa sit harkita, että kuka tätä voisi muuten tarvita tätä rokotetta, niin ensisijaisesti tämä hepatiitti B-tartunnan riski liittyy tietenkin tähän työn tai harjoittelun luonteeseen. Et annetaanko tällaisia ihonalaisia pistoksia, laitetaanko tippoja, onko haavojen ompelua tai jotakin muuta, jossa neulalla voitaisiin sitten tehdä haaveri ja tavallaan pistää sitten itseen. Yleisin haaveri on neulanpistotapaturma. Ja sitten toinen on, että onko sen potilasryhmän joukossa tai asiakasryhmän joukossa hepatiitti B-kantajia todennäköisesti. Eli jos on töissä jossakin maalaisneuvolassa ja rokottaa pieniä lapsia, niin on hyvin epätodennäköistä, että siellä joukossa olisi hepatiitti B-positiivisia, koska äiti olisi pitänyt testata joka tapauksessa ja vauvalla pitäisi olla omat rokotukset ja muut meneillään. Että tavallaan se myös vaikuttaa kyllä hyvin paljon tähän. Ja sitten kolmas yleisesti tähän tartunnan riskiin vaikuttava tekijä on se, että jos nyt käy haaveri, niin sen jälkeen pitäisi sitten tämmöiselle, joka on nyt pistänyt esimerkiksi itseään, niin antaa nämä immunoglobuliinit ja rokotusohjelmat. Mutta että eli jälkeenkätenkin on vielä tehtävissä vaikka mitä. Et sinänsä se, että me nyt yritettäisiin rokottaa mahdollisimman paljon ihmisiä estääkseen tartuntoja työharjoittelussa, niin ei niitä ryhmiä oikeastaan juurikaan ole. Että kyllä meille tulee aika paljon tästä kysymyksiä, mutta melkein kaikkiin ollaan sanottu, että ei varmaan nyt ehkä olisi tarpeen rokottaa. Vielä tästä neulanpistotapaturmista, että jos on tämmöinen E-antigeenipositiivinen, eli hyvin tarttuvassa vaiheessa oleva hepatiitti B, niin silloin ajatellaan, että noin joka neljäs, joka on saanut tällaisen veren kontaminoiman neulanpiston itseensä, niin voisi saada tartunnan. Mutta tämmöinen tavanomainen pelkästään S-antigeenipositiivinen hepatiitti B, jota yleisemmin Suomessa esimerkiksi nyt on, niin se riski saada hepatiitti B tällaisestakään neulanpistotapaturmasta on vain noin 5%. Ja lisäksi, kun kyse on aikuisesta ihmisestä, tämä tartunta tapahtuu tai tämä pisto tapahtuu esimerkiksi työpaikalla, niin vain noin 4-5% jää kantajiksi. Eli hyvin todennäköistä on, että tämä ihminen saisi vielä lieväoireisen taudin tai jopa oireettoman taudin. Eli riski vakaville seuraamuksille, esimerkiksi lähihoitajalla, joka harvemmin tekee tällaisia pistoksia ollenkaan, niin on erittäin pieni. Eli tämä nyt on tässä vähän vahvistamassa sitä ajatusta, että ryhmien laajennuksiin ei juurikaan ole syytä mennä. No sitten ulkomaalaiset opiskelijat. Jos ulkomaalainen opiskelija on työharjoittelussa, niin oikeus rokotteeseen opiskeluterveydenhuollossa liittyy yleisen oikeuteen käyttää sitä opiskeluterveydenhuoltoa. Ja monesti ulkomaalaiset opiskelijat Suomessa voi olla niin lyhytaikaisesti, ja ne on harjoittelut niin lyhytaikaisia, että tätä riskiä Suomessa, kun tietää, kuinka vähän virusta on liikenteessä, niin se riski voi olla hyvin vähäinen. Mutta jos kuitenkin ajatellaan, että riskiä on, eikä tämmöisellä opiskelijalla ole Suomessa kotikuntaa tai oikeutta käyttää opiskelijaterveydenhuollon palveluja, niin silloin hänen pitäisi tämä rokote hankkia itse. Mutta että kotikunnan puoleen myös tässä kannattaisi kääntyä. No sitten hiukan tästä tulevaisuudesta. Meillähän istuu tämmöinen työryhmä. Meiltä löytyy tiedote sieltä verkkosivulta, ihan rokottaminen etusivulta, kun katsoo näitä tiedotteita taaksepäin, niin nyt maaliskuulta, että on tehty tällainen raportti, pitäisikö hepatiitti B-rokotetta tarjota kaikille lapsille kansallisessa rokotusohjelmassa. Ja tämä työryhmähän selvitti muun muassa hepatiitti B-infektioiden yleisyyttä, niistä johtuvaa terveyspalveluiden käyttöä ja kustannuksia Suomessa. Ja myös näitä elinvuosien menetyksiä, joita tämä tauti Suomessa aiheuttaa, ja elämänlaadun menetyksiä. Ja tässä on muun muassa siitä raportista sitten yksi kuva, eli per
syntymäkohortti, eli Suomessa syntyy lapsia noin 58 000 vuodessa, niin per tämmöinen kohortti voidaan ennustaa, että nämä vaaleansiniset on akuutteja tautitapauksia. Eli niitä on, tuossa on, että on yksi per syntymäkohortti niin tämän ikäisissä. Eli tämä kuvaa, että siellä voisi 35-vuotiaissa olla pari, no vähän yli yksi akuuttia oireista hepatiitti B-infektiota ja vielä paljon vähemmän näitä muita. Ja näistäkin siis vain osa on rokotusohjelma estettävissä, mutta mä näytän tässä seuraavassa taulukossa näkyy hiukan paremmin. Eli oireisia tapauksia, jos ei ole pikkulasten rokotusohjelmaa, niin Suomessa noin 8, kroonisia niistä vajaa 4, ja maksakirroosia, maksasyöpiä ja hepatiitti B-kuolemia. Ja näistä voidaan estää pikkulasten rokotusohjelmalla tällaisia määriä, tämä työryhmä totesi. Eli hepatiitti B-rokotus voidaan kyllä ottaa rokotusohjelman, mutta meidän täytyisi saada ostettua se kyllä hyvin halvalla, jotta se on hyvin käytettyä veronmaksajien rahaa. Tämä työryhmä suosittikin, että nykyistä kohdennettua ohjelmaa jatketaan tällaisenään. Ja pienen tautitaakan vuoksi erillistä hepatiitti B-rokotetta ei sisällytettäisi rokotusohjelmaan kaikille syntyville lapsille, mutta jos saadaan tämä 6-valenttinen rokotusohjelma, jossa on siis tämä nykyisin pikkulapsilla käytettävä 5-valenttinen ja lisäksi hepatiitti B-rokote, jos me saadaan se riittävän halvalla, niin me voidaan ottaa se kaikille syntyville lapsille ohjelmaan kyllä hyvin. Ja lisäksi tämä työryhmä suositteli, että tätä raskauden aikaista infektioseulontaa, tarttuva äidin vauvan rokottamista, etenkin äidin ohjaamista arvioon ja mahdolliseen hoitoon, entisestäänkin vielä tehostettaisiin, että ei tulisi näitä hyvin pienten lasten hepatiitti B-tartuntoja ollenkaan. Ja myös lasten, tämmöisen pikkulapsen rokottamisen onnistuminen tulee varmistaa. Ja lisäksi tämä työryhmä suositti tällaisia uusia riskiryhmiä, mutta näitä käsitellään siis vielä GRARissa 6.6. että nämä ei ole vielä mitään lopullisia riskiryhmiä ja voi hyvinkin olla, että näitä ei tule tähän kohdennettuun ohjelmaan, mutta nämä löytyy sieltä raportista ja hiukan selitän näitäkin tässä. Eli jos isä tai äiti on kotoisin korkean ilmaantuvuuden maasta, eli esimerkiksi nyt sanotaan nyt vaikka Nigeriasta, mutta isällä tai äidillä ei satu itsellä nyt olemaan sitä hepatiitti B:tä, tai esimerkiksi isä ei ole ehkä tutkittukaan, äiti on tutkittu kyllä siinä, kun hän on odottanut tätä vastasyntynyttä, niin joka tapauksessa tämmöiset vastasyntyneet kannattaisi Suomessa rokottaa. Ja tässä ajatellaan, että heillä on mahdollisuus sekä, että sillä kotona on ihmisiä, joita nyt vaan ei ole testattu, tai niin saada se sieltä kotoa lapsuusiässä, tai sitten heille tulee serkkuja käymään, tai he lähtee käymään siellä kotimaassaan. Ja jos tämä lapsi olisi syntynyt nyt siellä lähtömaassa, eli Nigeriassa ennen vanhempien tänne muuttoa, niin hän olisi joka tapauksessa saanut tämän rokotteen. Nyt hän tavallaan väliin putoaja, ja hänen tartuntaansa kannattaisi yrittää estää nyt täällä Suomessa lapsuus. Että jos he jääkin tänne Suomeen, niin hänen tartuntansa voi olla semmoinen, jolla on pitkäaikaiset seurannat. Elikkä ei rokotettaisi kaikkia vastasyntyneitä, mutta rokotettaisiin ne, joiden vanhemmat on korkean tai keskikorkean ilmaantuvuuden maasta kotosi. Lisäksi semmoisissa päiväkotiryhmissä, jossa alle 5-vuotias on krooninen hepatiitti B-kantaja, niin tällaiset päiväkotilapsen juuri tässä ryhmässä olisi oikeutettuja rokottamisiin. Näitäkin on annettu aikaisemmin oikeastaan, mutta kunnat on kustantanut niitä. Tässä vaan on ehdotettu, että se siirtyisi nyt tänne kansalliseen ohjelmaan, että se voitaisiin antaa näistä yhteisostetuista rokotteista, jotka on ostettu halvemmalla. Ja lisäksi hepatiitti C-positiivisten äitien vastasyntyneet lapset, tällä haetaan ehkä hiukan sitä huumeen käyttöä, että hepatiitti B Suomessa on aika vahva huumeen käytön markkeri, tai että huumeiden käyttöä on ollut ainakin lähipiirissä jossain vaiheessa, ja näin ajatellaan, että tällä pystyttäisiin ehkä vielä sitten estämään joitain tartuntoja pikkulapsilta. Ja lisäksi ehdotetaan, että kohdennetun ohjelman rokotusaiheisiin lisättäisiin myös miehet, joilla on seksiä miesten kanssa. Tämä on lähinnä siksi, että lähes kaikilla muilla Euroopan mailla näkyy tämä olevan, ja meillä ei ole. Ja meillä on niin huonosti täytetty tavallaan ne tartuntatautirekisterin tartuntatapakohdat, että osa varmasti on miesten välisen seksin kautta tulleita tartuntoja, mutta ne ei tule välttämättä niin meillä ilmi meidän järjestelmässä. Ja lisäksi työryhmä muistuttaa siitä, että hepatiitti B kroonisena hyvin
lievänäkin tautina, niin voi ärhäköityä, kun aloitetaan jonkinlainen immunosuppressiivinen hoito. Ja näitä tämmöisiä lääkkeitä nykyään ei käytetä pelkästään syöpään, vaan myös tulehduksellisiin suolistotauteihin, vahoihin ihotauteihin ja muun muassa reumaan. Ja eurooppalainen suositus kehottaakin rokottamaan hepatiitti B-rokotteella kaikki sellaiset potilaat, joilla on tällaisia lääkityksiä. Mutta Suomessa tartuntariski on niin vähäinen, että kaikkien yllä mainittujen potilasryhmien rokotukset eivät ole perusteltuja, mutta kannattaa muistaa, että tällaiselle immunosuppressoidulle potilaalle hepatiitti B, jos hän sen saa, niin se todennäköisesti aiheuttaa rajumman taudin kuvan. Ja silloin esimerkiksi matkailun yhteydessä kannattaa ehdottomasti muistaa suojata. Tässä oli oikeastaan tämä nykyisyys ja se, mitä tulevaisuudesta tiedetään. Kiitos.